No niin, se olisi Kempton Karaki taas täällä. Uuden video ja uuden menopelin parissa. Ja meillä on tänään tämmönen Hero Winner, jossa on tämmöiset hienot boss-katteet. Kato. Mä oon vähän aikaisemmin puhistellut tätä, että tätä edes kehtaa tehdä. Tää oli aikamoisen paskan peitossa. Ja me näpättiin tässä kaasari irti näin heti alkuunsa. Että no se on tietenkin paskanen. Ja vähän backstorya tästä moposta. Eli tää on 2000 vuosimallia ja tää on seisonut käyttämättömänä vuodesta 2011 asti. Joten voitte kuvitella, miltä tää kaasari näytti ennen kuin me puhistettiin se. Täällä varmaan näkyy vielä jotain jälkiä, mutta eiköhän mennä eteenpäin. No niin, voitte varmaan kuvitella, minkälaisessa kunnossa oli nämä tyhjäkäynti ja pääsuuti, että aivan hirveä. Tätä koko kaasari oli sisältä niinku ihan semmonen vihreä ja muutenkin semmonen oksettava. Se oli huhujen mukaan ottaa hevosen paskaakin sisällä. Huhut ei valehtele, voitte katsoa pyyhkeestä. Huhut puhuvat totta tänään. Ja ei se ole muuta kuin tänne Hajuelämyksen pariin vaan. kiinni. Sitten nakataan vaan kaikki nämä kiinnikepultit paikalleen. Ja jälleen niin kuin joka videossa sanotaan, muistakaa ristikiristys. Se on tärkeä. Muuten tapahtuu huonoja. Nyt tuli semmonen älyvällä, että tajuttiin, että unohtui tämmönen tiivistä siltä välistä. Joo, varmaan näkyy videossa, kun kasataan onnessa sitä kiinni ilman sitä, niin Tämmösiä aloittelijavirheitä. ei se on muuta kuin auki vaan. Uudestaan. Mites se nyt näin? Tää alkaa mennä liian aakoksi, nyt pistä pois. Joo, niin kuin voimme havaita, niin tämä ilmanputsari imukaula ei ole missään parhaimmassa kunnossa. Täältä pikkasen pystyy vaikka moikkaamaan kavereita, näkyy vähän valoa läpi. Joten käytetään Tuommoista pyssyä. liimamassaa ja me sitten liimataan tämä ja koittaa nyt käynnistää ilmanputsaria, että toivottavasti se lähtee. Pitäisi sen lähteä. Ja toivotaan, että tää ei nyt ole ihan kuiva. Kyllä siellä jotakin märkää on sisällä. Tuleeko nyt? En tiedä. Ihan täyttävä asia. Joku kaikki tietävänä voisi kertoa, että miten tämmöstä käytetään. On se kumma. Jatketaan myöhemmin siitä. Joo, vitut. Joo, niin kuin voidaan todeta, niin ei ole myöskään kaasari placementti mitkään niinku ideaali. No niin, nyt saatiin pyörähtää oikealle kohille. Ennen kuin se sieltä tipahtaa taas johonkin hornan perseeseen tai johonkin muuhun sen tyyppiseen, niin kuin toi pultti äsken. Niin laitetaan se pulteella kiinni. Joo, nyt on saatu kaasarikin ja kaikki muutkin härpätket tähän, kaikki akkukin siellä, niin tästä aloittaa käyntiin. Ainut mikä puuttuu on ilmanputsari, mutta sitä ei alusta Pikkuvikoja. ottaa. Oh? On tuossa elonmerkkejä vähän. Aika nopeasti. Uskaltaako se antaa? Nyt on kyllä sellainen homma, että Mitä? on luisti väärin. Tässä on jotakin. Laitot niin hyvin, että tuli tämmönen cruise-kontrolli tähän. Ei vaan kun tässä Se on on jotain minä, pienessä.
Palataan sitten asiaan, kun tää käy. Joo, tän näköistä bensaa siellä on. Näyttää siellä ainakin öljyä oleva. Jos. Jospa se nyt tästä johtuisi, kun siellä on vanhat pentot vielä sisällä. Olisiko tänne taitettua jotenkin paremmin? Nyt pistetään nämä smurfilimukat tonne sisään. Erittäin laillisesti hankittu. Otetaan vähän ryyppyä. Sähköstartti kohta luovuttaa. Joo, luovuttaa kohta se sähköstartti. Akku luovuttaa enemmänkin. En mä sai sitä, että me ei olla vittu näkemässä uutta Tsaarin pommaa. Joo. Koittaa startata tää samalla tavalla kuin me startattiin Batiskaa. Eli porakone käyttöön. Ei me sillä sitäkään. Ei kun joo, vittu. Suhautetaan vaan ipapullo tonne sisään, eiköhän lähe sille. Eikä nää vieläkin kuvaa. Totta vitussa mä kuvaan. Voi vittu me... No niin, ollaan kokeiltu jokainen konsti. Koitettiin säätää kaasaria, koitettiin vaikka ja mitä, mutta tää ei siltikään auta se tulviin, joten meidän epäilys on se, että tää putkikin on ihan täynnä nesteitä, tää on, saattaa olla tukossa, niin me nyt aukaistaan tää ja koitetaan tyhjentää tää putki. Ei virityksiä poliisit, vaan tyhjentää sitä paska pois. Mutta palataanpa asiaan, kun tää on vähän ennen. Pistää tuuletuksen päälle. Ei me tuuletusta. Käy nyt pistää se vitun tuuletus päälle. Ei me mitään mamman poikia ollut. Nyt käy pistää se tuuletus päälle, mulla oikeesti menee... Mä en saa happea. Tarviiko pikkuäiti mukaan ilmastointia? Sellainen kun täällä on, niin sitä käytetään kun minä haluan saada. Vittu, mä en saa happea enää kun tää putki savuttaa. Joo! Testataanpa nyt ilman putkea. Hetkinen. No niin, virrat on Hold päällä. up vittu. Tää saattaa virtojen kanssa lähteä. Nokka kaapelit paikalle. Ei kun niin, perkele. Palataan asiaan. No niin, nyt tullaan palattu asiaan. Niin kun mä pääsen sähköstä. No niin, kaikki on yritetty. Alkaa niinku motivaatio pikkuhiljaa hiipua. Tässä on niinku... Anna mulle vittu piheet oikeesti. No lähtihän se siitä. Ja nyt toivotaan, että se on rikki. Toivotaan, että se on rikki. Oh my god! Mikä tää trolli on? No Mikä? otetaan sekin nyt hetkeksi. Mitä? Mitä se on katkennut? Joo, tässä... Perkele, puhelin melkein. Mihin se... Missä se toinen palanen on? Mikä toinen pala? Se missä se on kiinni. Tämä tikku. No niin. Oi jumalauta, vittu. Se on katkennut. Tää taas päivä. Vittu 2 tuntia varmaan yritetty jokaista kikkaa mikä on. Kai lähellekään kaikkea me ei olla kuvattu. Että... Tääkin paska me vittu avattiin ja siivottiin. Vittu putsattiin ja siltikään ei niinku huomattu. Mitä vittua? Ei nyt sitä tarvi heittää kumminkaan. Hei. Vittu kohta se nää koko paskat. No, ketä kiinnostaa? No minua kiinnostaa, kun se on minun rahaa. Joo, tuli vielä kaiken lisäksi huomattua, että neulahan on vino. Se voi tässä huomata, kun mä pyöritän sitä, että se on ihan vitun vino, joten meillä on uusi neula. Laitetaan sekin, kasataan luisti ja aletaan hommi.
No niin, nyt nähdään käynnistyykö. Muistakaa turvallisuus aina. Joo, annetaan eka, koska otettiin kaaseria auki, niin vähän suostuttelupolkaisuja. Tyhjäkäyntiä isommalla. No niin, video päättyy näihin kuviin ja tunnelmiin, että meni hermo, niin alettiin pelaamaan. Niin se on sitten ensi video ja se on sitten moro.